Mitä jos muuten sanotte sellaista tilanteesta, kun on niin kuin vappujuhla ja toisten piti tuoda näihin vappujuhliin täytekakku ja toisten taas sellainen aine, miten minä sen sanoisin, että ohjelmaa sensuroitaisiin. Siis ikään kuin sellainen juomisaine, mikä tekee ihmisen hyvin iloiseksi. Ja sitten kuitenkin käykin niin, että molemmat tuovat tullessaan täytekakun, eikä kumpikaan sitä ainetta, mikä tekee ihmisen hauskaksi. Sanon vaan, että on siinä silloin vappuilossa synnyttelemistä. Ei ollut ketään mulla aikaisemmin. Haaveet ainoastaan pitää sain mä vaan. Oi kuinka mä toivoin hänen saapuvankaan, joka muuttaisi näin elämäin. Sinä saavuit ja annoit riemuun oikeuden. Olen onnellinen, tunnen sen. Mikä fiilis mulla onkaan? Nousen niin kuin pääskynen lentoon kiihkeään. Nyt saan kaiken, mä minkä tahdon. Suuren ihmeen rakkauden puhtaan eessäin Sinä saavuit ja annoit riemuun oikeuden. Olen onnellinen, tunnen sen. Mikä fiilis mulla onkaan? Nousen niin kuin pääskynen lentoon kiihkeään. Nyt saan kaiken, mä minkä tahdon. Suuren ihmeen rakkauden puhtaan eessäin Mikä fiilis mulla onkaan? Nousen niin kuin pääskynen lentoon kiihkeään. Mikä fiilis? Mikä fiilis? Kaiken tahdon, kaiken saan. Mikä fiilis? Mikä fiilis pohjaton? Hyvä olla mulla nyt on. Mikä fiilis Kesä saapui ja kutsui tullessaan. Jo rannan hiekalle huilaamaan. Tässä auringossa ollaan kahdestaan. Ja me mansikoita maaten maistellaan. Olet ainoa, jonka antaa uskallaan. Käden laittaa taskuuni mun.
sillä tiedät tempun tosi taitavan, josta